Moikka! Mä oon Eevis Liedes, toimin muoti- ja kauneusmaailmassa meikkitaiteilijana ja sen lisäksi tuotan teille tänne Beauty Newsiin kaikenlaista kauneussisältöä. Mä esittelen nyt muutaman mun tän kuun suosikkituotteen, joista ensimmäisenä on Lancôme Grandiose Mascara. Se on mun luottotuote ammattilaisen meikkipakissa. Siitä on tullut uusi Extreme-versio, joka on vielä intensiivisempi ja vielä tuuheuttavampi. Tän vähän erikoisen näköisen joutsenkaulavarren avulla pääsee itse asiassa värittämään ne pienet ja lyhyimmätkin ripset tosi helposti. Clarins tarjoaa meille naisille uudenlaisen ratkaisun ihonhoitohaasteisiin, nimittäin tämmöiset boosterit, joita sekoitetaan kosteusvoiteeseen tai naamioon tuomaan vähän lisäpotkua siihen ihonhoitoon. Oranssi antaa väsyneelle iholle lisää energiaa, vihreä puhdistaa esimerkiksi juhlimisen ja valvomisen jäljiltä. Ja sininen on kaikista korjaavin, se sopii erityisesti, jos olet ottanut paljon aurinkoa tai olet jossain vaativissa sääolosuhteissa. Mun kolmas suosikki on Weaker Iconin kaksipäinen luomivärisivellin, jolla kapeammalla päällä saa levitettyä tosi intensiivisesti väriä ja leveämmällä päällä sitten pehmennettyä ja häivytettyä sitä sävyä. Hiusten muotoilussa on pitkään puhuttu suolasuihkeista, mutta Vellan Amy-linjasta löytyy myös sokerisuihke. Tällä Sugarlift-rakennesuihkeella saa hiuksiin tuen lisäksi kevyttä kiiltoa ja ennen kaikkea sitä kaivattua volyymia. Viime vuonna miehet ja naiset villinnyt Bossin The Scent for Him-tuoksu saa nyt For Her-tuoksun rinnalleen, eli naisten version tänä syksynä. Tässä tuoksussa on hunajaista persikkaa, kookosta ja freesian kukkaa, ja voisi kuvitella, että kyseessä on tosi makea tuoksu, mutta eipä olekaan. Erittäin naisellisesta, tyylikkäästä ja viettelevästä tuoksusta on kyse. Tästä tulee varmasti syksyn suurin hitti. Nämä suosikit löytyy Sokos-kuvastosta ja osoitteesta beautynews.fi. Sieltä löydät myös paljon muuta kauneussisältöä. Muista käydä kurkkaamassa. Moikka!